Hyvä. Siinä me käytiin läpi vähän niin kuin Teemun viimeisintä historiaa. Tässä on aika paljon tapahtunut. Mutta meillä on täällä nyt myös sun uusin customoitu Ibanez. Ja nyt voisi olla aika käydä läpi. Jos sä avaat tätä, me voidaan ottaa tuohon noin sen, niin kerro. Joo, eli tämän kanssahan kaikki lähti siitä, että silloin kun toi Megadeth-homma rupesi niin kuin näyttää siltä, että tässä ehkä pääsee soittamaan bändin kanssa, niin sitten rupesin miettimään, että okei, minkälaista kitaraa ottaisi mukaan. Ja mulla on ollut Wintersonissa aika spessuja kitaroita, missä on Winterson logoa ja Evertunet alla, mikä tiesin sitten, että Megadethissa tarvitsee kuitenkin kelluvan talla, jos haluaa soittaa niitä juttuja silleen, kun ne on monella levyllä soitettu. Joo. Ja sitten siinä vaiheessa otin levytukkuun yhteyttä, että olisiko mahdollista teidän kautta saada kitaraa, ja ei voinut silloin tietty kertoa, että mihin tämä on edes tulossa, mutta apu tuli samalla lailla, kun aina saatiin järjestettyä pari kitaraa, jotka laitoin sitten. Mulla on tuolla Tallinnassa hyvä Seppä Kaur Kukkuur, joka on näitä just Wintersonin kitaroitakin modannut sitten semmoisia yksityiskohtia, mitä on sitten halunnut kitaraa vähän muuttaa, niin ne on sitten hänen kautta viime aikoina hoitunut, ja toki sitten niin kuin Ibanezin LA Custom Shopin kautta on kanssa sieltä saanut sitten pari kitaraa, mutta kun tietää, että heillä on pitkä jono ja sieltä ei niin kuin pienellä aikataululla saa useampaa kitaraa. Niin. LA Custom Shop on tosi ruuhkainen tällä hetkellä, mutta nyt tämä sun kontakti on taas niin kuin nopea ja aika näyttävää jälkeä. Joo, ja vähän niin kuin tämä on nyt mulla oli 3 kitaraa siellä Megadeth-rundilla mukana. Tiesin, että sinne tarvitsee 3 kitaraa, koska siinä on 2 kitaraa lavalla, niin kuin main ja backup, ja sitten vielä jamihuoneessa 1 kitara, joka pysyy siellä. Okay. Ja ajattelin, että tavallaan ottaa kaikki turhat muuttujat siitä pois, että jos saa 3 samanlaista kitaraa, niin sitten ei tarvitse miettiä, että niin kuin ei tee vaikeammaksi itselle, joo. Niin, ei sitten tarvitse soittaa jokaista kitaraa eri lailla. Niissä oli erilaiset värit. Ja tämä on nyt neljäs versio vähän niin kuin tässä. Kaikissa on kokeiltu jotain ihan pieniä niin kuin eroja sen värin lisäksi, mutta tässä on ehkä niin kuin eniten eroja niistä 4. Nämä kaikki 4 pohjautuu tähän Ibanezin uuteen RGA 622 XH-malliin. Ja tämäkin oli alun perin eri. Kyllä, kaikki on ollut eri värisiä alun perin. Tämä oli ihan musta, ja spesiaalihan tässä mallissa on tämä RGA-muoto, mitä on itse soittanut, kaarvakansi, mitä on itse jo pitkään, ensimmäinen LA Custom silloin 2009-2010. Se oli se sininen, missä oli se just Time kanji-logo täällä 12 nauhalla, niin sehän oli jo vähän niin kuin tämän muotoinen ja reverse-lapa. Ja sitä samaa sitten nämä viimeisimmät Winterson kitarat myöskin ollut, ja sitten tavallaan tiesi jo, että minkä tyyppistä haluaa RG-podia. Spesiaali juttu tässä oli se, että Ibanezilla tuli nyt tämä 27-nauhainen malli, ja sitten ajattelin, että okei, kokeillaan sitä, että minkälainen se on. Koska 24 nauhaa on liian vähän. Eli tämä oli musta. Tämä oli musta alun perin. Jolloin te olette hionnut siitä värit pois, siellä tuskin oli tämmöistä loimukantta alla. Kyllä. Tämähän on niinku, alun perin ihan mahonki bodykitara, ja jos on sitten vaan maalit päällä, valkoinen ja musta versio löytyy kaupasta. Ja sitten tähän on liimattu viilu tuommoista gilded vahteraa päälle. Se on kokonaan uutta puuta niin kuin siihen päälle. Pieni siivu uutta puuta. Ja sitten siinä on, en tiedä näkyykö kameralle, mutta tässä on niin kuin, tämä reunalista ei ole erillinen lista, vaan se on maalaamaton osa tätä loimupuuta. Joo, nimenomaan. Se on teipillä sitten peitetty ja maalattu päälle ja hiottu, ja sitten taas uudestaan teipillä. Se on vissiin hankala prosessi saada niin kuin siististi tehtyä. Aika paljon tässä on sitten vaihdettu hardwarea ja niin kuin just pieniä modauksia. Yksi semmoinen, mikä on kauan aikaa itsellä ollut tärkeä, se, että volume ei tule pikkauskäden eteen. Ja sen takia normaalisti volume tuosta paikaltaan on siirretty sitten tonen kohdalle, ja tone on heivattu pois, koska ei sitä hirveästi tuossa musassa tarvitse, mitä itse. Se on itse asiassa semmoinen, että se on soittajille aika joko tai.
toiset haluaa, että se on tossa, pystyy sitten leikkimään volumella ja toisille se on aina tiellä ja mekin ollaan tehty sitten, osa asiakkaista on halunnut sellaisia kustomointeja, että se poistetaan se volapotikka tai se siirretään tänne. Kyllä. Ja sitten siihen jää vaan se reikä, eli se on enemmän sellainen työkalu, mutta että se pitää saada pois tontilta. Joo. Ja tavallaan on halunnut näissä malleissa pitää sen aika simppelinä sen setupin, että sitten niissä keikkakitaroissa on niin kuin 3-asentoinen switch ja se 1 vola, että mahdollisimman vähän niin kuin häiriötekijöitä siinäkin. Tässä on nyt 5-asentoinen, koska nyt me ollaan vähän testailemassa eri mikkejä. Tuossa sillä ekalla Megadeth-rundilla mä halusin, että siinä on mahdollisimman helppo se siirtymä niin kuin Kikon kamoista omiin kamoihin ja se soitinkin niin kuin suureksi osaksi Kikon niin kuin vahvistimalla, mitä sitten vähän viikattiin mun asetuksiin ja mun soittotatsiin, mutta että halusin, että mikitkin on niin kuin lähellä sitä, millä Kiko on soittanut ja sen takia mulla oli siellä Dimartion mikit rundilla mukana ja nyt sitten rundin jälkeen, kun puhuttiin Megadethin kitarateknikon kanssa ja muidenkin tyyppien kanssa organisaatiossa, niin he oli silleen, että kyllä saat soittaa ihan millä haluaa tietenkin, että sitten nyt tässä vähän testaillaan, että Fishmanilla mä oon soittanut paljon Wintersonin kanssa ja nyt on kokeilussa pari semmoista Fishmania, millä en ole ennen soittanut. Tässä on tämmöinen Fluence Classic ja sitten Fluence yksikelainen mikki ja näähän on aktiivimikkejä. Joo. Ja sen takia, koska näissä on sitten paljon optioita, mitä pystyy puolittamaan ja yhdistelemään keloja, niin sen takia täällä on nyt sitten 5-asentoinen tässä testivaiheessa. Okay. Voi äänittää kaikki mahdolliset optiot ja sitten kokeilla, että mitkä 3 sieltä ehkä sitten niin kuin päätyy keikkakäyttöön. Eli mahdollisesti jos siitä löytyy ne hyvät, niin tämä vaihtuu sitten 3. Kyllä mä luulen, että se vaihtuu siihen 3-asentoiseen, että siinä ei ole sitä mahdollisuutta, että vahingossa jää sinne väliasentoon jumiin. Ja sen takia tässä on myös nyt push-pulli, että sillä saa sitten vielä, näissä on niin kuin pari erilaista semmoista niin sanottua voicea, eli vähän 2 erityyppistä soundia, voice 1, voice 2, tällä pystyy sitten sen vielä vaihtamaan. Okay. Mutta sekin sitten poistuu keikkakitarasta, ettei se vahingossa sitten mene siihen. Eli nyt ne on vaan sitä varten, että sä pääst kaikkiin niihin asioihin käsiksi ja sitten ne poistetaan ne turhat sen Kyllä, jälkeen. Eli nyt kun tässä on vielä seuraavaa rundin aikaa, niin tässä on hyvä vähän kokeilla erilaisia vaihtoehtoja ja vaikka niin kuin paljon on jo niin kuin tiedossa, että mistä tykkää tälleen, mutta itse niin kauan dikkailu kamoista ja tavallaan tykkää fiilistellä kaikkia juttuja, niin nyt Mä itse asiassa voisin kertoa tähän muutaman asian. Katsojille, jotka ei tiedä, etenkin jos tätä katsoo joku Suomen ulkopuolella. Suomessa monesti soittajat tietää toisensa. Tämä maa on niin kuin pieni kylä. Että kaikki tavataan toisemme samoilla niin kuin baareissa ja soitinkaupoissa. Eli me levytukko ollaan Ibanezin maahantuoja Suomessa ja toimitetaan sitten täältä kitaroita kaikkiin myymälöihin Suomeen, mutta meillä on myös oma myymälä täällä Helsingissä. Ja Teemu on tutustunut sitä kautta siellä. Mä vietin puolet ajastani siellä tiskin takana ja sä oot ollut siellä no, melkein. Pikkupojasta asti ja jossain vaiheessa, siis siinä on 2 asiaa. Ensinnäkin sinä ja Jari, mä jossain vaiheessa sanoin, että te asutte meillä. Ja te kävitte meillä niin paljon ja postasitte siitä someen, että kun ulkomaalaisia turisteja tuli Helsinkiin, he tuli meidän myymälään ja he asu siellä. Ne odotti, että koska te tuutte. Ne sanoi, että täällähän ne on koko ajan. Ja siellä kävi usein vielä semmoisia kohtaamisia, että osa näistä vierailijoista sitten tapasi, että he oli tosi innoissaan. Se oli hauska katsoa, kun he osuivat just silloin. Joku jopa kysyi multa, että tiedättekö te, missä sinä tai Jari asutte? Niin just, mä sanoin, että kyllä mä tiedän, mutta mä en voi kertoa. Että mä luulen, että sä meet sinne muuten. Mutta siinä oli vielä toinen asia, mikä on pakko sanoa, että mä muistan sen. Meille itse asiassa, sä oot hyvin poikkeuksellinen niin kun soittaja siinä mielessä, että mä muistan sen, miten aina kun tuli uusi malleja, sä kävit testaamassa kaikki mallit, kaikki kaulaprofiilit, kaikki mikit, kaikki vahvistimet ja tämän 30 vuoden aikana plus jotain, mitä mä oon ollut alalla, me ei olla vaihdettu
kenellekään asiakkaalle niin paljon mikrofoneja kuin sulla. Ei lähellekään. Mutta se on jäänyt mieleen siitä, kun sä sanot, Joo. niin mä vaan haluan avata Teemu Mäntysaarta muillekin, että tätä historiaa, että mä oon nähnyt sen läheltä. Kyllä. Että se oli niinku semmoinen niinku pakkomielteinen. Sun piti aina, kun tuli uutta, sä haluaisit nähdä, mitä se on. Ja kävit oikeasti testaamassa ne. Joo. Ja mikit ja kaikki. Tämä mikki tohon kitaraan, no entäs jos onkin tossa rungossa? Mitä jos on pulttikaulaa? Kaikki ne asiat. Sulla on enemmän tietoa niistä kuin minulla tai monella niin kuin laitteiden myyjällä. Se voi sanoa, että jos ikinä päädyt soitin myyjäksi, mä tuun ostaa sulta kitaraa. Mutta se oli niinku, te olette niinku ihan oman levelillä siinä, että oikeasti sä oot käynyt läpi niinku kaiken niinku laitepuolella. Joo, kyllä se niinku silloin joku aloitti soittaa, niin kyllähän se ne kitaristit, mitä fanitti, niin niillä oli ne niin omat mallinsa. Joo. Steve Vai, Jemi ja Satriani JS ja Petrucilla oli vielä silloin Ibanezia aikanaan ja tavallaan että samalla kun fanittiin niitä kitaristeja ja musaa, niin toki siinä oli vahvasti se niin kuin soitin homma ja muistan kuinka tuli kuolattua Ibanez-katalogeja ja niin paljon siistejä malleja siellä ja sitten kun saatiin tutustuteihin muutin Helsinkiin, niin ihan mahtavaa, että sitten pääsi kokeilemaan kaikenlaista, että hyvin kiitollinen siitä, että on ollut tämmöinen yhteistyö tässä vuosien varrella. Joo, ne on hauskoja vuosia, mutta siitä on kauan. Mullakin oli erivärinen tukka silloin, eikä ollut laseja päässä. Mutta tämä vaan pohjustuksena tähän, että mä tiedän, että jos sä oot miettinyt nämä asiat, niin sä oot miettinyt nämä asiat. Mikkejä on kokeiltu ja aina tulee uusia mikkejä, niin pitää aina sitten kokeilla lisää. Mutta tosiaan niin kuin RG-mallillahan on soittanut niin kuin vaikka kuinka pitkään. Silloin kun tuli tämä RGA, niin kuin sanoit, silloin kun tuli ensimmäiset RGA, niin silloin piti kyllä käydä kokeilemassa ja ne päätyi kanssa keikkasoittoon silloin heti ensimmäistä. Taisi olla RGA 121 oli semmoinen naturaali ja sitten RGA 321 oli semmoinen sininen ja ne oli kummatkin mulla Wintersen keikkakitaroina silloin. Se sininen, missä on se Time Local, mä aina yhdistänkin se suhu, se oli niin paljon käytössä siinä. Joo. Ja sehän on se RGA, se A siinä tarkoittaa arched, eli kaareva. Siitä tulee se koodinimitys. Mites Talla, sulla on Low Pro Edge. Se on niinku sun the choice. Mites normaali Edge, onko se tiellä sit se? No siinä on vähän se, mun ehkä oma kädenasento niin on tottunut siihen, että se ei nouse niin paljon se peräpää, että siinä originaaletkessähän se on pikkasen ylempänä. Niin se nousee vähän tänne ylöspäin perästä. Koska sitten nämä kielen lukitusruuvit tulee sitten täältä takaa eikä tästä päältä. Että se designi silleen pikkasen erilainen. Kummastakin tykkään kyllä ja omalla kitaroita myös, missä on jättänyt sen edgen siihen. Ja nämähän on niin kuin päikseen vaihdettavia silleen, että se on tosi kätevä, niin jos haluaa. Mutta siinä on just soittajan vähän siitä, että miten on tottunut pitää kättä, niin silloin eroa, että onko sillä väliä sillä takapuskurilla. Nimenomaan. UTA 20, ultralight kampi. Joo. Onko tuttu vai nyt kokeilussa? Kyllä se oli tuolla viime rundilla. Ja oikeastaan parista syystä ihan tosi pieni juttu se, että se on kevyempi. Joo, se on itse asiassa paljon kevyempi. Niin. Se asia, mikä ei välttämättä välity noin kuvasta, kun se on paljon isompi. Joo, paksumpi. Siinähän on tommonen pätkä sitä niin kuin, normaalia metallivartta ja sitten tämä hiilikuitupätkä tuossa. Ja sen takia, koska se on kevyempi, joka on tietty kiva, että tykkään ei superpainavista kitaroista lavalla, kun siellä liikkuu, niin se keveys on yksi juttu, mutta sitten toinen, mikä huomasin, on, että koska se on kevyt, niin sitten kun soittaa plekulla vähän kovempaa kieliä, niin ei tule sitä flutteri-efektiä niin paljon, koska se kampi ei tavallaan... Siinä on massaa. Joo. Niin tiettyihin juttuihin se on kiva, että siinä ei tule sitä flutteria. Taas toisaalta se flutteri-efektikin on hauska välillä, mutta esimerkiksi... Niin balanssi vaan pitää olla oikein. Esimerkiksi jos soittaa jotain niin kuin Steve Vai-tyyppisiä juttuja, niin se on kiva, että siellä on sitä väpätystä, mutta sitten esimerkiksi Megadethissa, niin siellä ei ole niin kuin sitä osastoa, sen osaston soundeja, niin mieluummin sitten niin kuin stabiilimpi systeemi, niin se on osa syy, minkä takia toi on hiilikuitukampi käytössä. Ja toki sitten se on siistin näköinen myös. Onko sun mielestä
mä itse kokeilin, se on vähän paksumpi, tekee mun mielestä siitä tuntumasta paremman kanssa käteen. Joo, se grippi on kyllä mä oon tottunut siihen vähän ohuempaan, että mitä me tehtiin sitten pieni modaus tähän oli kääntää tuota kulmaa, että se on pikkasen alempana, Okay. koska se on vähän paksumpi, niin että se tulee sitten niin kuin sinne. Ja Ibanezilla taitaa olla pikkasen vaihtunut, sekin huomasi sitten, kun rupesi katselemaan tarkemmin, että tuo kammen kulma on vähän eri niin kuin jossain 90-luvun kammissa kuin 2000-luvun kammissa. Okay. Ja sitten otettiin se mun lempikampi just tuolle kaudelle ja siitä sitten katsottiin se millilleen just siihen paikkaan. Mähän sanoin, että sä oot peksannut nämä kammen kulmat ja muut. Ja 27 nauhaa, onko sillä, se nyt tuli mukana, mutta onko sille muuten niin kuin nyt käyttöä? No ei vielä tuossa Megadeth-hommassa silleen, että onhan siinä pari etua on se, että tavallaan jos se on mietitty se kitara niin, että sinne pääsisi 27 nauhalle, niin kuin teoreettisesti ainakin, niin todennäköisesti se 27 on silloin vähän helpompi soittaa. Ja mulla parissa niissä aikaisemmassa kokeiltiin sitä, että miten jos tästä viistäisi pikkasen puuta pois. Eli sitä ulkomuotoa ihan pikkasen muutettiin ja katsottiin, että okei, miten jos se on vielä niin kuin vähän syvempi, mutta tässä tämä... Nämä on sulle tehtyjä. Joo, tässä nyt tämä podin ulkomuoto on se alkuperäinen, mutta sitten tähän tehtiin nämä viisteet pikkasen syvemmiksi just sen mun Taimi custom-kitaran muotojen mukaan. Mutta tämä on nyt vähän niin kuin kokeiluversio siinä, että kun pääseekö tuonne niin kuin tarpeeksi, mutta mä luulen, että tämä on niin kuin hyvä tuohon 2.5 pääsee helposti ja sitten tarvittaessa pystyy puristamaan tuonne 2.7:aankin. Mutta se, että missä tämä on niin kuin hauska, että jos on Megadeth on D-vireessä ja sitten jos onkin jotain niin kuin vaikka tuntien aikana näyttää jotain niin kuin E-vire-hommaa, niin sitten ei lopu nauhat kesken. Jos E-vireessä kaveri soittaa 4 nauhalta, niin sitten mä pystyn soittamaan 2.6 ja kompensoimaan sen tavallaan alemman vireen soittamalla vielä ylempääkin. Mitäs jos edetään tätä kantta tuonne päin? Eli siinä on Eben otelauta. Joo. Ja mutta sitten siellä sulla on pehmusteet tuolla. Joo. Otelauta ja kaula sinänsä on aika lailla niin kuin alkuperäinen, vähän ollaan nauhoja varmisteltu, mitä Gaud on tehnyt mulle monesti on sitten, että liimannut vielä niin kuin nauhat, ettei vaan satu mitään sitten kiertueella. Että ei nouse ylös. Niin. Joo. Ja semmoinen tieto vaan tässä on hyvä jakaa yleistietoa, just että kun siinä se nauha on pienessä radiuksessa, jännityksessä ja sitten kun tulee esimerkiksi lämpötilavaihteluita, puu elää, niin se ei voi käydä niin, että se nauha nappaa ihan vähän ylös ja sitten se on bus. Se vaan rupeaa niinku särisemään se, ja se on sitten taas kiertojen aikana, niin se ei ole välttämättä semmoinen, että tekki voi hoitaa sen noin vaan siinä. Niin, ja voisikin, niin sitten se on aina niinku vähän lisästressiä tekille, että joutuu joka päivä katsomaan, että onko nyt tapahtunut jotain sinne nauhalle. Se on tehty ja otelauta on ihan muuten orkkis Ebeni, niissä 3 aikaisemmassa vähän kokeiltiin erilaisia inlay-juttuja, tässä on alkuperäiset noin otelautomerkit, reunassa on sitten noin luminleit, eli pimeässä hohtavat dotit, mitkä on tosi kätevät sitten lavalla, jos biisi alkaa pimeästä. Niin. Tämä oli semmoinen muutos Ibanezilla, nythän se on vähän hiipinyt melkein kaikkiin malleihin, että siitä tulee niinku paljon hyvää palautetta, että se on niinku oikeasti, kun se on se mikä näkyy sitten. Niinpä. Jos soitetaan silmillä. Niin, se on tavallaan pieni juttu ja jos soittaa täysissä valoissa, niin eihän sillä ole merkitystä, mutta sitten kyllä se huomaa sitten, jos hämärässä soittaa, pitää aloittaa biisi jostain tietyltä nauhalta, niin kyllä se on vaan niinku etu kyllä siinä. Kaula on 5-palainen tämmöinen vahtera, taitaa olla Pupinga viilut tuolla välissä, erittäin stabiili kaula. Miten toi profiili, onko sulla joku lempiprofiili, onko tätä muutettu? No, koska tässä mallissa on aika siro tää kaula, tämmönen Prestige tai toi Wizard-tyyppinen kapea kaula, niin tätä ei oikeastaan muuta kuin pysty pienentämään. Että itse ehkä vähän tottunut viime aikoina pikkasen paksumpaan kaulaan, mutta se on taas jo niin vaikea modifikaatio se, että pitäisi paksuntaa kaulaa. Siihen suuntaan ei. Sitten täytyy vaihtaa. Mutta hyvä kaula tämä kanssa on ollut omaan käteen ja ehkä mennyt vuosien varrella vähän silleen, että niin kuin alkuaikoina lähti tosi niin kuin ohuesta kaulasta, että tykkäsi, että mitä ohuempi, niin sitä parempi. Ja sitten ehkä niin kuin
mitä pisempään soittanut, niin vähän tottunut siihen, että datsi tietty muuttunut vuosien varrella, ehkä tulee enemmän pidettyä nykyään peukkua täällä kaulan päällä ja sitten ehkä tykkää, että siinä saattaa niin kuin vähän pyöreämpi profiili niin kuin niissä mun omissa LA custom-kitaroissa, mitä on saanut itse niin kuin sitten päättää profiilin, niissä on vähän paksumpia kauloja, mutta oikein hyvä siroprofiili tässä myöskin ja pari semmoista pientä juttua, mitä tähän on tehnyt, niin noita nauhojen päitä on sitten vielä tehty tämmöinen niin kuin J-Customeista on aina tykännyt Ibanezilla, jos on niin kuin ihan viimeisen päälle kaikki niin kuin visuaalisesti detailit, niin sitten tässä on vähän tämmöinen J-Customainen pallomaiset nämä nauheet. Joo, mä itse asiassa näen, se näkee tähän asti. Siinä on ihan erilainen hohto. Se heijastaa valoa eri tavalla toi pallomainen pää siinä. Joo. Ja sitten toinen pieni juttu on kaulan reunoja on pikkasen pyöristetty kanssa niin kuin, vähän niin kuin, että jos olisi pitkään soitettu kitaralla, niin ne reunathan rupeaa vähän kulumaan. Että siinä on... Ibanez tekee tuommoista itse asiassa, niillä on se akustinen sarja AAD, niin siinä on nyt valmiiksi pyöristetty se otelaudan reuna, eli tavallaan se sisään soitettu tuntuma. Tässä on vielä sitten semmoinen, että sama asia, mistä puhuttiin, kun puu elää, niin jos nauhoissa on tämä tämmöinen pallomainen pää, ja se puu vaikka pääsee kutistumaan, jos on niin kylmä tai kuiva, niin se ei tunnu yhtä pahalta kädessäkään. Se auttaa siinä. Joo, että sitten kun se on se perinteinen, mikä on niin kuin yleinen se, että se on terävämpi, niin silloin pienikin eläminen puussa tuntuu sitten, että ne tökkii sormiin ne nauhat, mikä on tässä maassa ikävä kyllä yleistä, mutta sit niitä joutuu hoitamaan. Tossa ei niin ei tule se rempaa eteen niin nopeasti. Niinpä, kyllä siinä sitäkin on ajateltu, mutta muuten on ihan niin kuin alkuperäiset nauhat. Joo. Ja sitten ehkä spesiaalein juttu tässä koko kitarassa, ehkä tämän niin kuin maalauksen ja loimukannen lisäksi on sitten tämä lapa-osasto täällä. Okay. Että puut on kaikki alkuperäisiä siitä RGA 622, mutta jos katsoo sitä alkuperäistä kitaraa, niin lapa on toisinpäin normaaliin suuntaan. Ja tämä on Kaur tämä tallinnalainen Seppänin yksi spesialiteeteista, että se on kehittänyt tämmöisen tekniikan, että se tekee tämmöisen kolmiomallisen sahauksen tähän ja kääntää sen lavan, mikä on jo olemassa. Ja sitten niin käytetään niin paljon puuta, että siitä ihan pikkasen joutuu sitten pyöristämään täältä, että se niin kuin osuu paikalleen, mutta niin kuin näkee tästä, niin ei sitä saumaa juurikaan edes huomaa. Mä en itse asiassa huomannut sitä aluksi, kun katsottiin. Mä en huomannut. Sitten kun sä sanoit sen, niin mä totta, tässähän on lapa väärinpäin. Joo. Ja miksi lapa väärinpäin ehkä voi olla kysymys sitten, niin paljon se on niin kuin visuaalinen homma. Tykkään, että miltä se näyttää. Ja kyllä siihen sitten on vuosien varrella tottunut, että se virittäminen on niin kuin itsestä helpompaa, että se on täällä eikä päällä, mutta kyllä siihen tottuu myös. Joo, mä tiedän, tästä on paljon on erilaisia teorioita luotu, miten se vaikuttaa kitaran tekniseen toimintaan, mutta yleensä kun sitten ruvetaan painaa otsanahasta soittaa ja sanoa, no se on vaan paremman näköinen. Joo, kyllähän. Että se Ibanez reverse pitää olla tolleen. Joo, tunnustan kyllä. Käännän muuten vielä sitä, katsotaan, siellä oli vielä ne koneistot kanssa. Mutta tässä on tosiaan, eli tuossa menee saumat, pitkä sauma, jolloin siihen saadaan sitä liimapintaa. Niin, nimenomaan. Joo. Maksimi se on kuitenkin kova rasitus. Kyllä. Tässä näin. Joo. Ja koneistot on myös vähän spessummat. Joo, vaihdettu Hipshotin tämmöiset puoliavoimet lukkovirittimet. Näistä mä oon tykännyt pitkään, tosi smoothit, ei jää yhtään jumiin ja nopeat käyttää ja tässä on hyvä tää rulla. Tän helposti aukeaa ja sitten sieltä ei lähde mikään jousi tai mikään osa lentämään pois, vaikka sen avaisi niin kuin loppuun. Kokonaan, joo. Ja se lukitsee kielen, jolloin sä voit katkaista sen suoraan. Ei tarvita pyörittää sitä siihen. Ja vaikka on sitten niin kuin lukkosatula, joka ei tavallaan niin kuin stabiliteetin takia tarvitsisi olla lukkovirittimet, mutta ihan sen takia, että se nopeuttaa tosi paljon kieltenvaihtoa. Joo, se on, mä itse tykkään siitä, kun se on kieli vaan läpi ja poikki, niin se on sillä hoidettu. Mutta tosiaan lapa on käännetty ja sitten siinä on kanssa toi viilu, pieni ohut tommonen loimuvahtera tai gilded vahtera siivuli. Niin se on sitten niin matching headstock. Matching, joo. Ton rungon kanssa. Ja kanssa pieni yksityiskohta täällä, monesti tykkään, että toi kaularaudan säätö on sitten niinku, mahdollisimman helposti saatavilla, että siitä on jätetty toi
peitelevy pois ja myöskin ruuvinreijät. Joo, ja tässä on selkeä työkalun merkkejä, eli just toi sama mitä teen omissa kitaroissa. Ekan kerran kun säädän kaulaan, mä jätän aina sen kaularaudan levyn pois. Joo. Nythän Ibanezilla on kyllä monessa mallissa, mä oon ollut silleen, että se on maailman yksi paras keksintö, niillä on semmoinen valmis se luukku. Se on ihan joo, mä oon niin kuin, miksei aina, se oli semmoinen. Mutta jos ne joutuu ruuvaa, niin mä otan ne pois. Joo. Se on vaan peittämästä reikää ja se mua häiritse, kun soittaa. Mutta tähän jatkeena, jos käännät sen kitaran tälleen, niin näkee, että sulla on myös takaluukku pois siellä, eli konehuone on niin sanotusti esillä koko ajan. Joo. Täällä on muutama spessu juttu täällä takapuolella. Ehkä niin kuin ensin viimeistelystä näkee sen, että täällä on niin kuin mattaa etupuolella, Joo. mikä on kiva silleen lavan valoissa, että siitä ei tule hirveästi heijastuksia. Se näyttää siistiltä kuvissa ja tykkään tästä tuntumasta, että se on matta. Mutta sitten on jätetty takapuolelle kuitenkin tämä, että se vaihtuu sitten tuossa reunassa kiiltävään alkuperäiseen lakkaan. Mun mielestä ihan makea kontrasti siinä. Ja tosiaan alkuperäistä on tässä aika lailla tämä takapuolen viimeistely. Joo. Tämä on se alkuperäinen musta väri, mikä tässä kitarassa oli. Sitten täällä tosiaan tuo luukku, niin kuin sanoit, niin sama idea, että se on sitten saatavilla mahdollisimman helposti. Että olen jättänyt sen. Tämä on sellainen työkalun merkki heti mun mielestä, se on niin kuin keikkatyökalu, että sen ei ole tarkoitus, sehän näyttäisi siistimmältä, jos siinä olisi luukku. Mutta kun se on työkalu, jos täytyy päästä käsiksi, niin se pitää olla heti saatavilla. Joo. Se on tekillekin hirveä, poraillaan niitä, ne on kalliit sekunteja sitten semmoiset. Kyllä. Ja täällä on sitten dempattu jouset, että ne ei lähde soimaan sitten, kun lyö kieliä vähän kovempaa, niin sieltä ei kuulu brummia sitten jousista. Täällä on demppaavaa materiaalia siellä alla. Joo, täällä on tämmöinen pieni huovan palanen ja samaten sitten lavassa sitten nämä, mitkä saattaa kanssa vähän ruveta soimaan, niin mulla on täällä pieni tämmöinen vaahtomuovin siivale, mikä sitten pitää ne dempattuna. Ja se tosiaan niin näistä pahimmillaan, jos jousista tulee se semmoinen heteka. Joo. Se riippuu niin musatyylistä, että jos soittaa semmoista, missä on paljon niin kuin stoppeja, niin kuin tommosia taukoja, tiukka joku kova lyöntikieli ja sitten niin kuin lopetat sen saman tien, niin helposti sinne jää pikkasen soimaan se niin kuin tommoinen kaikuefekti, mitä ei sitten välttämättä haluta. Mutta sitten taas jos on enemmän niin kuin tommoista jotain jamimusaa ja esimerkiksi jossain vintakemissä kitaroissa se ehkä kuuluu siihen soundiin, että siellä on vähän sitä niin kuin ekstra sointia tavallaan. Joo, se on totta, että tietyt, se on niin kuin joku sanoi siitä jostain vintage-kitaroista, se, että kun niissä on se radius on niin tiukka siinä, niin sitten kun pendaa ja se kieli kuolee tietyllä tavalla, niin se on niin kuin se on niin kuin hyvä juttu siinä. Niin, kyllä. Tämä on tavallaan niin kuin anti. Tämä maailma on ihan eri, että se täytyy toimia niin kuin puhtaasti ja selkeästi. Joo. Täällä takana muuta sitten, täällä on Fishmanilla on tämmöinen battery back-systeemi, eli akku sisällä ja sitten siinä on USB-laturi, tästä mä aina vitsailen, että voi USBilla ladata sitten viimeisimmät ligit sinne sisään, mutta siinä on tosiaan, ei tarvitse sitten vaihtaa 9-volttista batteriaa. Okei. Käy sekin helpommin. Joo. Ja kestää tosi pitkään, että vaikka samalla skitalla soittaisi. Niin kun miettii, että se on normaali USB-liitin, noita nyt on nykyään maailman täysin. Niin, se on. Ei ole mitään erikoisliittymiä siinä. Joo. Ja sitten vielä tämä osasto täällä. Niin mä katsoin, siinä on, mikä hän on. Arvaatko, mikä siellä mahtaisi olla? Se on vähän spessu. Siitäkin vitsailu, että se on sellainen salalokero, mihin voi sitten piilottaa, jos haluaa salakuljettaa jotain, mutta ei se ole kyllä sellainen liimattu kansi. Se on sen takia, että tämä oli pikkasen painavan puoleinen tämä kitara alun perin mahonkin podeissa monesti on se massaa. Ja se vaihtelu on monesti aika suuri kaikilla merkeillä, että se mahonki voi olla tosi niin kuin kevyttä mahonkia tai tosi painavaa mahonkia. Totta. Ja tämä nyt sattuu olemaan, ei päässyt niin kuin etukäteen vaikuttaa siihen, että minkä painoinen kitara tulee. Ja tämä oli sitten siellä lähempänä niin kuin 4 kiloa, joka on niin kuin ehkä... Eli siihen on tehty routingi vaan sitten? Sinne on tehty tämmöinen kevennys, että siellä on niin kuin samanlainen kolo tavallaan kuin täällä, mutta se on vaan tyhjä. Joo. Ja näitähän tehdään, esimerkiksi niitä voidaan tehdä niin kuin rungon sisään anyway, muutenkin. Joo, että... varsinkin silloin, jos on erillinen kansi kitarassa. Joo, meidän kautta esimerkiksi niin kuin Tom Anderson kitaroita, kun tilataan, niin siellä on mahdollisuus tilata sille ne. Niin just.
sorvaa sen ontoksen sitten kansi päälle. Niin. Chambered, vai mikä se on nimeltään? Hollow. Niin, just, niin sama juttu, että sillä sitten säädetään painoa, jos haluaa nimenomaan sitä pois. Joo. Et just niin kuin lavalla tykkään, että kun siellä liikehtii paljon, niin se on vaan luontevampaa se liikkuminen, kun ei paina olkapäätä niin paljon. Mutta toisaalta sekin on tottumiskysymys, että jos sä sitten totut soittamaan painavammalla kitaralla, niin ei sitä huomaa vähän ajan päästä, mutta sitten koska mä oon tottunut jo niin kuin pitkän aikaa yrittänyt hakea niitä kevyempiä kitaroita, niin sen takia tässäkin mentiin nyt sitten. Tämä tavallaan liittyy sitten samaan asiaan kuin nämä, eli se on työkalu ja sä oot tuunannut sitä koko ajan niin kuin valmis kitara ja sen jälkeen sä oot tuunannut sitä semmoisen, että se on niin kuin siinä live-olosuhteissa mahdollisimman vaan mukava. Eikä täydy miettiä esimerkiksi miltä se näyttää, niin. vaan sen pitää niin kuin toimittaa se, mitä ollaan toimittamassa. Kyllä. Parissa kitarassa ollaan vähän kokeiltu myös, että minkälaisia erilaisia viisteitä, esimerkiksi se J-Custom, tämä kaulaliitos on vähän pyöreämpi. Tässä on nyt tämä alkuperäinen Prestige kaulaliitos, että kokeiltiin, että onko sillä nyt sitten loppujen lopuksi niin suurta vaikutusta tuossa keikkaolosuhteessa, että nyt mä ehkä vielä haluan enemmän niin kuin, optimoida just sitä, että mikä on se niin kuin keikkakitaran, että just ne, mitkä on niin kuin ne tärkeät jutut, kun kokeilee näitä erilaisia speksejä. Nyt tässä on jätetty sitten just semmoisia ihan niin kuin pieniä yksityiskohtia myös pois, että mitä ei välttämättä ole sitten niin oleellisia, että onko sitä pikkasen viistetty pois tuosta puuta. Että kuitenkin tällä kaulaliitoksella on myös paljon monissa kitaroissa soittanut aikaisemmin. Niin se on sulle tuttu. Tuntuu silleen myöskin tutulta. Joo. Sitten täällä on vähän spesiaalit vielä noin hihnatapit, saksalainen Lox-niminen firma. Hihnalukkoja, jossa on tosi pieni tämä profiili, eli se ei hirveästi tuppaa sieltä esiin ja sitten myöskin se, ei ole tässä nyt mukana, mutta se lukko-osa tulee aika vähän sieltä ulos ja semmoinen napsautetaan vaan systeemiä, että niin kuin vetää jousesta tai mistään, niin on tykännyt siitä systeemistä ja niillä soittanut kanssa pitkään. Joo. Siinä on aika paljon asiaa. Siinä on kyllä yksityiskohtia, mutta tämä on lähdössä sitten seuraavalle rundille mukaan ja tuntuu siltä, että tämä voi olla ehkä nyt niin kuin seuraava niin kuin ykköskitara. Siinä on paljon asiaa tosiaan niin kuin kitarasta ja tämä on niin kuin makea kuulla just se, että kun sulla on muuttunut Megadetin myötä hyvin erilaiseksi niin kuin se kuin Wintersani, missä niin kuin sanoit esimerkiksi Evertunet ja muut, niin tämä on niin kuin ihan erilainen maailma. Niin hauska kuulla, miten joutuu miettimään itsekin, joudut miettimään sen kaikki asiat. Ja se on itse asiassa ihan hauska kuulla, että sieltä leiristä on myös sanottu, että teet niin kuin mikä itselle toimii. Joo, ja toki heillä on niin paljon siellä kokemusta Davilla ja muillakin niin kuin kitarateknikoilla, jotka on työskennellyt monien kanssa ja tosi hienoa ollut, että he on ollut niin kuin avoimia ja silleen Dave on sanonut, että koska meillä on näin niin kuin kokenut porukka tässä, niin käytä ihmeessä niin kuin tavallaan ota vinkkejä vastaan ja kysele kaikilta. Että ja myöskin niin kuin hänellä on kuitenkin ollut paljon signature-kitaroita eri firmojenkin kanssa, niin hän tietää myös sitten tavallaan, että minkälaista se on ja hän on antanut suunnitteluvinkkejä sitten, jos jossain vaiheessa olisikin signature-kitara, että mitä kannattaisi ehkä niin kuin miettiä. Niin. No, mutta siinä on paljon sulateltavaa. Mä luulen, että meillä tuli kaikki olennainen niin kuin tässä kohtaa. Ja tää oli ihan hemmetin hienoa, että pääsit käymään. Kiva, kaiken tämän hälyn kesken. Mä tiedän, että sulla on niin paljon yhtäkkiä kaiken näköistä. Niin ja mahtavaa, että me päästiin niin kuin dokumentoida niin kuin tämä, kuule tarinat. Ja tarkoitus olisi laittaa tähän myös ne englanninkieliset tekstitykset, että sitä pääsee sitten katsomaan härmän ulkopuolellakin. Mutta tähän kohtaan me sanotaan täältä Levytukusta moi, kiitos ja päivää. Nähdään seuraavassa.